No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille sanataanin anoreksiasta. Ja mistä se sanataanin anoreksia oikeastaan alun perin lähtikään? No se sanataani, se oli jotain 15. Ja se siinä vaiheessa tajus Vogue lukiessa, että enhän mä hittolainen mahdu noihin designer vaatteisiin. Teisiin jo, ellen mä ole 50 kiloa. Ja sitten sanatani lopetti syömisen ja jopa juomisen. Ja vittu, tässä on lopputulos. Kyllähän te vittu tiedätte, että sanatan päätyy show-bisnekseen. Ja sitten vielä muotibisnekseen, kun se oli niin laiha, niin kaunis ja samalla niin komea nainen. Miten se on edes mahdollista? No en mä hitto tiiä, mut se on tosi mielenkiintoista, miten nykyaikana ei oo näit sukupuolirooleja, jotka ois niin kiinteen tyyppisiä, ettei niitä vois vittu rikkoa niinku rytmisääntöjä. Kyllähän musiikista tiedätte, että paras musiikki se syntyy, kun me otetaan siihen vokalistiksi niinku joku sanataanin tyyppinen ihminen.